No nythän tää meni ihan eri lajiksi, hetkonen. Tässä ei muuten sitten huijata yhtään tässä. Mitä mulla on tuossa poskessa? Yhtään vetää semmoista pumppipenkkiä, vaan tää on ihan suora kädet. Käy. Siis kapottaa. Niin hiton kylmä fiilis käsissä. Käsissä. Ihan sairaan kova. On sairaan pitkä aika pumpata. Kai siinä tuli. Heittämällä meni. Tähän ihan kylmiltään treenaamatta, tai siis niinku valmistautumatta. Tämä idea tuli 2 päivää sitten. Ja tulos on nyt niinku ollut yllättävän semmoinen positiivinen. Joo, on tosi kiva lähteä testaamaan, kun on useampia pelastajia ollut valmennuksessa, jotka on sinne onnistuneesti saatu sinne pelastuslaitokselle hommiin, niin et tulee itsekin valmentajana joskus testaa, että miltä tää tuntuu vetää nämä testit tällaisena yhtenä rykelmänä. Käy. Kolme, 2, 1, tauko. Aloita. Testit oli siinä. Näin se on. Se oli vika. Editokoilla nähdään, että päästikö pisteisiin vai kuinka kävi?